No niin, tekniikka on ehkä hallussa. Toivottavasti joka paikkaan kuuluu. Eli olen tosiaan Arja Tuuliniemi ja Kansalliskirjaston palveluksessa Finelip-toimistossa, joka lisensioi elektronisia aineistoja korkeakouluille, tutkimuslaitoksille ja yleisille kirjastoille. Eli aika paljon katselen asioita rahan näkökulmasta. Ja niin tänäänkin sivuan sitten tätä niin kuin talousnäkökulmaa. Et ehkä sit vielä niin kuin Finelip-roolista sanoisin sen, että tähän saakka olemme katsoneet asiaa nimenomaan siitä tilausmaksunäkökulmasta. Eli se mitä me ollaan tehty, niin mehän huolehditaan siitä, maksetaan siitä, tai siis kerätään se ja organisoidaan se niin kuin aineistojen hankinta meidän jäsenorganisaatioille, jotta sitten niihin julkaisuihin pääsee lukemaan. Ja siihen käytetään sitten sitä rahaa. Ja niin kuin Terhi viittasikin, niin se käyttö on sitten sen mukaista, että mitä niissä sopimuksissa on sanottu, ja se jakaminen myöskin perustuu siihen, että mitä niissä on sanottu. Se, mitä me nyt ollaan tänä vuonna, tai siis nyt on 2016, eli viime vuonna ollaan tehty, niin ollaan selvitetty tai pyritty selvittämään Open Access-maksuja Suomessa, että millaisista summista puhutaan. Ja se, miksi me sitä tehdään, niin meillä on tähän opetus- ja kulttuuriministeriön avoin tiede- ja tutkimushankkeeseen liittyen tämmöinen pieni osahanke, jossa sitä on selvitetty. Ja siitä on tulossa raportti, ja se raportti on ymmärtääkseni tänään lähtenyt tai lähtee opetus- ja kulttuuriministeriöön, että varmaan sit sieltä kautta tulee jossain kohtaa sitten koko tieto julki. Mutta mä oon tähän nyt poiminut muutamia asioita, mitä me on siihenkin selvitetty. Eli meidän niin kuin tiedon lähteenä on ollut julkaisutiedon keruu, eli opetus- ja kulttuuriministeriön julkaisutiedon keruu. Ja sitä vasten ollaan sit katsottu erinäköisiä muita lähteitä. Ja sieltä tiedon keruusta selviää, että vuonna 2014 julkaisuja tutkijoilla, joilla on suomalainen affiliaatio suomalaiseen organisaatioon, on tuommoinen vajaa 40 000 julkaisua. Ja sitten jos niistä, eli siinä on kaikki julkaisut, siinä on kirjat, lehdet, konferenssijulkaisut. Ja jos niistä sitten katsoo vaan ne, mitkä on vertaisarvioita ja tieteellisiä alkuperäisartikkeleita, niin päästään tuommoiseen noin 18 000 julkaisuun. Sitten jos näistä julkaisuista vielä katsotaan, että paljonko yliopistot on ilmoittanut Open Access-artikkeleiksi, ja tässä kohtaa nyt nimenomaan täysin avoimissa lehdissä olevia Open Access-artikkeleita, niin 2800. Eli tämä on se tieto, mitä on ilmoitettu vuoden 2014 osalta. Ja sitten päästään tähän artikkelimaksuasiaan. Ja tässä, kun me alettiin tätä selvittää, niin me oltiin kohtuullisen toiveikkaita, kunnes sitten vähän aikaa pöyhittyä me huomattiin, että tätä tietoa oikeasti ei ole olemassa. Että tätä tietoa ei kerätä organisaatioissa ihan faktisesti sitä, että paljonko maksuja maksetaan täysin niin kuin avoimista lehdistä ja sitten myöskin paljonko hybridilehdissä, eli lehdissä, jotka muuten on tilausmaksullisia, mutta artikkelimaksun maksamalla saa sen artikkelin avoimeksi, niin paljonko rahaa on käytetty. Ja koska sitä eksaktia tietoa ei ollut, niin sitten me tehtiin erinäköisiä arvioita ja laskelmia sen perusteella, että mitä tietoja oli käytettävissä. Eli
yksi tämmöinen niin kuin, esimerkki siitä, että miltä nämä maksut niin kuin näyttäytyy, niin on se, että me katsottiin julkaisukanavat, 10 julkaisukanavaa, missä suomalaiset tutkijat julkaisee kaikista eniten open access julkaisuja. Ja siellä on siis mukana muun muassa Public Cultural Science, Biomed Central, Frontiers ja niin edelleen, niin nämä ihan tunnetut open access kanavat. Ja tota, siellä, näissä 10 yleisimmässä suomalaiset julkaisi vähän yli 1000 avointa artikkelia. Tuossa on nyt otettu mukaan A1, A2 ja B1 tyypin artikkelit. Ja sitten osasta näistä oli ihan eksaktia tietoa, että paljonko se artikkelimaksu per kanava on. Ja osassa oli sitten arviotietoa siitä, että paljonko se on. Niin sen perusteella sitten laskettiin, että tuommoinen 1 000 000 euroa tulee jo tästä 10 yleisimmän kanavan artikkelimaksuista. Ja tämähän on vaan se osa artikkelimaksuista, mitä on 2014 maksettu. Sen vielä tässä sanon, että nämä artikkelimaksut on vain yksi tapa kustantaa sitä avointa julkaisemista. Eli on rahoitusmalleja paljonkin ja nyt kokeillaan monenlaisia malleja. Tämä artikkelimaksut on vaan se, joka on ehkä yleisin ja se ehkä ensimmäisiä, millä tavalla sitä julkaisua on kustannettu. Ja sitten katsotaan vähän, että miltä se tilanne näyttää sitten näissä hybridijulkaisuissa, eli tosiaan näissä kaupallisten ja tieteellisten seurojen lehdissä, jotka eivät ole kokonaan avoimia, mutta että valtaosassa niistä kustantaja sallii sen, että maksamalla tietyn summan voi saada sen artikkelinsa heti julkaisuhetkellä sitten avoimeksi. Ja silloin tosiaan se on kaikkien luettavissa julkaisuhetkellä. Ja tässä artikkelimaksuselvityksessä niin kuin havaittiin, että erityisesti näistä hybridijulkaisuista on todella vaikea saada tietoa, että tätä ei, että jos täysin avoimissa lehdissä julkaistuista artikkelimaksuista on jotain tietoa, niin näistä ei kyllä ole. Ja tämä on niin kuin siinä mielessä tärkeä asia selvittää myöskin tämän hybridijulkaisujen maksut, koska hybridijulkaisuissa kuitenkin julkaistaan hirvittävän paljon artikkeleita tällä hetkellä. Ja tässä kohtaa niin kuin pitää ottaa sitten semmoinen praktinen näkökulma, että joudumme joka tapauksessa maksamaan kustantajille, niin maksamme mieluummin vähemmän kuin enemmän. Ja tässä ehkä vielä tässä kohtaa sanon, mikä liittyy näihin hybridijulkaisuihin nimenomaan, ja mistä niitä kritisoidaan ihan aiheesta, on se, että julkaisuja, tilausmaksuja maksetaan samoihin julkaisuihin, mihin sitten maksetaan artikkelimaksuja, joilla lunastetaan niitä artikkeleita avoimeksi. Ja joillakin kustantajilla on erinäköisiä malleja siitä, että millä tavalla he hyvittävät niitä open access-maksuja niissä tilausmaksuissa. Mutta se on erittäin siis ei-läpinäkyvää, eli vaikka kustantaja sanoo, että he tekevät jotain, niin meillähän ei ole mitään tilejä, minkä perusteella me voitaisiin katsoa, että he oikeasti tekevät sen. Ja sitten myöskin niin, että tässä artikuloinnissa aika monta kertaa sanotaan, että vähennetään niin kuin lehtien
tilausmaksuja. Mutta sitten se, että valtaosa siitä kustannuksista kuitenkin tulee näiden big dealien kautta. Ja niihin ei se lehtien tilaushinta vaikuta millään tavalla. Ja sitten siitä vielä, että miksi on tärkeää, että me tiedetään, että paljonko näitä artikkelimaksuja maksetaan. Niin, nyt tällä hetkellähän se tieto on ripoteltuna eri tahoille. Eli me Finelipissä tiedetään, paljonko Finelipin kautta maksetaan tilausmaksuja. Organisaatioissa, yliopistoissa tiedetään, paljonko keskitetysti maksetaan open access-maksuja. Ehkä tiedetään jonkun projektikoodin kautta, paljonko maksetaan open access-maksuja. Mutta sitten sitä hukkuu, se tieto hukkuu muun muassa niin, että se voi olla jonkun projektin alla se tieto. Ja missään ei kerrota, että sitä rahaa on käytetty artikkelimaksuihin. Nyt tänä vuonna Finelipissä on aika monta lehtipakettia on uusinta neuvottelussa. Ja se tarkoittaa sitä, että me pyritään saamaan niitä kustannuksia vähemmäksi, eli pyritään neuvottelemaan mahdollisimman alhainen hinta, mutta sitten samalla myöskin se, että saataisiin artikkeleita avoimeksi. Eli vältettäisiin tämä niin sanottu double dipping, eli se, että maksetaan sekä artikkelimaksuja että tilausmaksuja samasta sisällöstä. Ja sitten, koska tämä tieto on niin hajallaan sekä Suomessa että sitten yksittäisen organisaation sisällä, niin tällä hetkellä voi käydä niin, että joku keskitetty taho, joko kirjasto, tutkimushallinto tai sit konsortio on neuvotellut alennuksia jonkun tietyn kustantajan kanssa. Ja tutkija ei välttämättä tiedä, että tähän hänen artikkeliinsa sovellettaisiin jotain alennusprosenttia ja hän maksaa sitten sen täyden APC-maksun. Ja sitten vielä se, että voidaan, kun tiedetään ne kokonaiskustannukset ja prosessit, niin voidaan sitten suunnitella asiat järkevämmin. Eli tästähän on Iso-Britanniassa on kokemusta jo muutaman vuoden ajan. Eli heillähän nyt on open access on nimenomaan cold open access on maksut ovat, eli artikkelien määrä on kasvanut, mutta sitten samalla myös maksut ovat kasvaneet ja he ovat tutkineet sitä, että kuinka paljon tämä artikkeli prosessointi maksaa, eli se, että kerätään tietoa siitä, että onko se julkaistu, tsekataan, että onko se julkaisemisen yhteydessä sitten, että onko mandaatit kunnossa, eli jos rahoittaja edellyttää jotain, niin onko se otettu huomioon ja niin edelleen, niin tämmöinen niin kuin työkustannus siihen yksittäiseen artikkeliin on aika iso, kun se tehdään sillä yksittäisen artikkelin tasolla. Tuosta edellisestä mun piti vielä sanoa. Joo, mä menkin tähän. Eli mulla on tässä niin kuin eri näkökohtia siitä, että mitä julkaisuprosessin eri vaiheissa niin kuin tutkijan pitää tietää tai ottaa huomioon. Ja sitten se, että mitä tietoja kaiken kaikkiaan tarvitaan ja missä vaiheessa niitä ehkä tarvitaan. Tämä vaiheasia on nyt vielä semmoinen, että tämä niin kuin voi vaihdella, että missä kohtaa sitä julkaisuprosessia on järkevä, mitäkin tietoa kerätä. Ja nimenomaan niin kun katson
Open Access-julkaisemisen näkökulmasta. Ja sitten myöskin se, että tämä on hyvin yksinkertaistettu prosessi julkaisemisesta, että tästä puuttuu monia asioita, koska on halunnut keskittyä nimenomaan niin kuin tähän rahapuoleen ja sitten Open Accessiin. Eli jos katsoo niin kuin, sitä julkaisuprosessia siitä lähtien, kun tutkija saa rahoituspäätöksen tutkimukselleen siihen, kun on julkaistu ja maksut maksettu ja raportoitu kaikille tahoille. Niin, siinä rahoituspäätöksessä voi jo olla sitten jotain ohjeita siitä, että Open Accessin suhteen, niin rahoittaja voi edellyttää jotain sen julkaisemisen osalta. Ja se tietysti pitää ottaa huomioon sitten koko tämän prosessin aikana. Eli siellä voi olla, että se pitää julkaista jollakin tavalla Open Accessina. Rahoittaja voi ottaa kantaa embargoaikoihin ja niin edelleen. Ja sitten kun on tutkimustuloksia ja julkaistaan, eli sit pitää ruveta miettimään sitä julkaisukanavaa. Ja mä oon nyt tuohon ensimmäiseksi ottanut tuon laadun, koska siitä niin paljon puhutaan Open Accessin osalta. Eli sekä Open Access-julkaisujen että tietysti muidenkin julkaisujen osalta, niin tutkija sitten miettii, että haluaa kumminkin julkaista mahdollisimman laadukkaassa lehdessä. Ja sitten tietysti kysymys vielä, että miten se laatu määritellään, mutta siihen mä en mene nyt. Eli jotenkin pitää sitten haarukoida sitä, että se on laadukas lehti. Ja sitten tämän avoimuuden osalta, että minkälaisia avoimuuden vaihtoehtoja se julkaisukanava tarjoaa. Ja sitten myöskin se, että millä kustannuksilla. Ja tässä kohtaa nyt sitten niin sekä kustantajat keskenään, että sitten myöskin kustantajien lehdet keskenään voi olla erilaisia. Eli voi olla niin, että jonkun kustantajan lehti A, siinä julkaiseminen maksaa enemmän kuin lehdessä B. Eli se on tietysti se, mitä pitää ottaa huomioon. Tietysti tutkija miettii myöskin sitä, että onko hänellä sitä rahoitusta ja mistä se rahoitus, se Open Access-rahoitus otetaan. Ja sitten tosiaan kustantaja voi edellyttää jotain, jotta se julkaisee sen siellä omassa lehdessään. Ja sitten myöskin oma yliopisto, sillä voi olla jotain mandaatteja tai jotain ohjeita, minkä mukaan pitää toimia. Ja nämä tulee sitten sen rahoittajien ohjeiden päälle, eli näitä pitää myös ottaa huomioon. Ja sitten on tämä hetki, kun se artikkeli on sitten valmis. Ja tuossa kohtaa nyt mulla on noin kaksi keskimmäistä laatikkoa on erillisinä laatikkoina, mutta sitten nuo tekstit tuolla alla on niin kuin, yhdessä ja samassa sen takia, että tämä on nyt se osio, jossa ei ole kauhean yksimielisyyttä vielä, että missä vaiheessa mitäkin asiaa kannattaa tehdä. Et esimerkiksi niin kuin Iso-Britanniassa on siirrytty siitä julkaisuhetkestä, eli se, että tietoartikkelista ja artikkelin tallentaminen, niin sen taustaorganisaation pitäisi tietää sen mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Eli mielellään jo siinä vaiheessa, kun se artikkeli lähetetään kustantajalle arvioitavaksi. Mutta sitten tällä hetkellähän ne on nyt päätynyt siihen, että siinä kohtaa, kun se on hyväksytty julkaistavaksi, niin se on se hetki, millä hetkellä se artikkeli pitää tallentaa. Ja tieto siitä julkaisusta sille taustaorganisaatiolle. Ja siinä on yksi motiivi on se, että silloin tutkija on vielä kiinni siinä artikkelissa. Että ei ole siirtynyt toiseen projektiin vielä, koska sitten kun ollaan uusissa projekteissa, niin sitten helposti unohtuu se vanha julkaisu ja siihen liittyvät tallennusyön velvollisuudet. Ja tässä kohtaa niin kuin tosi tärkeää on myöskin sit se, että kun nämä kaikki asiat liittyy toisiinsa. Eli se artikkeli pitää tietää, ketkä on kirjoittanut, pitää tietää, mikä rahoitus
päätös siihen liittyy, pitää tietää se taustaorganisaatio. Ja tässä kohtaa sitten nämä yksilöivät tunnisteet olisi tosi kivat, jotta sitten olisi mahdollisuus linkittää näitä asioita toisiinsa. Ja sitten tuossa, kun oikeasti sit sitä rahaa vaihdetaan, eli siinä kohtaa, kun varsinaisesti maksetaan se artikkelimaksu, niin siinä tietysti niin kuin se, että no paljonko maksetaan, ja tässä kohtaa myös sitten se, että onko olemassa sillä taustaorganisaatiolla tai jollain joku sopimus jonkun kanssa, vai että ja maksaako joku osan ja joku toinen osan, ja miten yhteisjulkaisujen osalta toimitaan, niin kaikki tämä pitää olla selvää. Ja sitten tietysti yksilöivät tiedot siitä julkaisusta. Ja sitten tosiaan maksajan osalta, että kuka sen sitten maksaa, onko se tutkija itse vai onko se yliopistossa esimerkiksi kirjasto tai tutkimushallinto, onko siellä joku potti, mistä se maksetaan. Ja sitten vielä, että yhteisjulkaisu tosiaan, että mikä organisaatio niistä 10 ehkä sen sitten maksaa. Ja sitten tosiaan tämä niinku raportointi, eli jotta pystytään kertomaan, että millaisista summista siis puhutaan, niin se tieto pitää jollakin tavalla kerätä. Ja tässä kohtaa nyt sitten se, että meillähän on tällä hetkellä periaatteessa niin kuin taloushallintojärjestelmä mahdollistaa sen, että me voitaisiin koodata nämä maksut tietylle koodille, mutta että käytännössä sitä ymmärtääkseni ei ole kovin hyvin tehty. Että se taloushallintojärjestelmien kautta saadaan jotain. Että sitten siinä on vielä se yksi näkökulma, että miten nämä järjestelmät sitten on yhteensopivia keskenään. Ja se on niin kuin myöskin iso haaste. Tästä ehkä poimin vaan muutamia, koska mä oon jo monista puhunut. No tuosta erillisestä rahoituksesta, että joissakin tapauksissa on niin, että on allokoitu niin kuin erillistä rahoitusta siihen julkaisemiseen, avoimen julkaisemiseen, mutta ilmeisesti niin kuin yleisin tapa on se, että osa sitä tutkimusrahoituksesta voidaan käyttää siihen julkaisemiseen. Ja sitten yksi niin kuin tapa hallinnoida näitä maksuja on rahastot. Ja niitä on nyt ainakin Kanadassa on organisaatioissa on rahastoja, ja Iso-Britanniassa on rahastoja, joilla siis on olemassa siellä organisaatiossa tietty rahapotti, jonka jakamista josta voi joko anoa rahaa siihen Open Access-julkaisemiseen, tai sitten niin, että on jo alun perin jotkut säännöt, että millä periaatteella oman organisaatiotutkijat saavat sieltä rahaa joko kokonaan tai osittain, ja sitten voi olla sääntöjä myöskin siitä, että minkä tyyppiseen julkaisemiseen tai minkälaisiin julkaisuihin sitä rahoitusta voi saada. Ja tuossa on linkki. Iso-Britanniassa on tehty tämmöinen malli. Tämä ei ole siis mun tietääkseni vielä millään tavalla niin kuin toteutettu, mutta on tehty tämmöinen malli, että miten rahastoja ja maksuja hallinnoitaisiin valtakunnallisesti. Eli tämä perustuu siihen, että kukin organisaatio kerää tietoja niillä järjestelmillä, mitä on olemassa siellä organisaatiossa, ja sitten näitä organisaatioiden järjestelmistä kerätään se tieto siihen keskitettyyn järjestelmään. Mä luulen, että mun täytyy nyt lopettaa.
kiitoksia ja nyt sitten ehkä jos tulee kysymyksiä ja kommentteja. Kiitos Arja. Olisiko nopea kysyttävää Arjalta? Jos ei, mulla on yksi kysymys, taikka kommentti. Oletteko te koskaan siellä FinElpissä miettineet, että sen sijaan, että neuvotellaan aineistojen hankinta ja open access maksujen könttää yhteistä pakettia, niin neuvoteltaisiinkin keskitettyjä rinnakkaistallennusoikeuksia. Koska silloinhan me ei tarvitsisi välittää oikeastaan yhtään mistään, mitä sä äsken sanoit, yhtään mitään. Joo. Ei tarvitsisi hallinnoida mitään maksuja, eikä tarvitsisi rakentaa julkaisuprosesseja ja näin edespäin. Mm. Mutta silti meidän pitäisi hankkia ne julkaisut siksi ajaksi, kun on se embargo. Se... Joo, julkaisu pitää hankkia joka tapauksessa. Niin. Niin, eli se, niin. Se puoli jää. Mutta siis tähän sun kysymykseen, niin ollaan. Eli siitä me ollaan siis monta vuotta sitten jo yritetty meidän kustantajien kanssa saada meidän sopimuksiin säädöksiä siitä, että millä tavalla tutkijat voisivat tallentaa artikkeleitaan, mutta he eivät kerta kaikkiaan suostuneet keskustelemaan asiasta. Eli kustantajan näkökulma on se, että tämä on tutkijan ja kustantajan välinen asia.